Räsänen, Uppopallo ja Kälkinen. Heitetään vielä joku random paine vielä siihen. Pelasit sä Uppopalloa ekstaseissa Jyrki Tavasen kanssa? I think I have to. Antakaa aplodit Kosolalle! Mut sit kun mentiin käy vielä käymään, sä sanoit, vittu mulla on Essoin taskut täynnä! Joo, sit pelataan jotain Uppopalloa. Sanoit, näin käy mun Jyrki Katainen tulleen talloon. Tämä kuvio kellu maa, ei oikeesti sit voi kertoa mitään hirveä spessua. Ja siitä kumman rupee jauhaa. Jos Jyrki vetää Essoa, voi sanoa, että se jäpä ei kellu kauaa. Joo, se on ihan vitu sale, tiiä mitä tulee räppi, se räjähtää kuin spagettiin. Oikeesti ei suipa nuipa. Mä oon yllättynyt siitä, että Jyrki Katainen osaa edes uida. Kälviä kun se oli menossa, sanoit vaikka mä oon syönyt Essoa, mä oon elämäni velossa. Joo, se on esimerkki. Se kertoi mulle Esso päissä, kuinka se haluis olla presidentti. Mä olin silleen, että hei, I don't give a flying fuck, vittu, joten niitten taas mä en ota niitä Essoja. Jyrki Katainen halus kuvio kelluun, vetä Essoja, panna jotain lesboja. Mä en voinut sillä oikeastaan mitään, että kuinka moni teistä Jyrkistä pitää? Piti olla kädet ilmassa, mä luulin, että toi on se hetki, kun tän baarissa on hiljasta. Koska oikeesti jos mä en spoile Jyrki, mä vois saa mitään muut kuin, että vaka Jyrki. Oikeesti se on mun läheinen, se on Jyrki Katainen, vaan oikeesti Jyrki Käteinen. Se on se oikee nimi, oli kuvi kelloja tai ei, mut silloin sä olet hivi ja mä en tiedä, että miksi se edes on siellä äänessä. Mut se ei oo muski, mä en äänestä. Kun mä olin käy vielä jossain kuvio kellumassa Jyrkin Kaali Katainen, mä haluun tehdä tätä uudestaan. Siis en koskaan, eikä tää oo todellakaan mitään vitun roskaa. En tiedä itse mitä mulla on edes tässä vastas. Mut uskokaa tai älkää Esso tai ei, mut Jyrki oli vitun raskas. Jyrki sanoo, että Essot on persestä ja vaihdetaan mestaa. Se halus mennä hotelliin respaa. Sehänkin se rupes saman tien jollekin edustajalle tekstaa. Silleen, että nyt pidetään festaa ritku Kataisella on Suomen parhaimmat ekstasit. Ja what the fuck now, miks ei? Ne Jyrki kertoo ihan vitun paskoi vitsei. Eikä se osaa missään lymyillä. Jyrki veti joku 4 Essoa eikä se pystynyt edes hymyillään. Ja niitä päivää. Se kertoo vaan siitä, että Jyrki Katainen on vitun kylmä äijä. Eikä tuu mihinkään täällä pyrkii, mut Kokkola, sanokaa mulle please, fuck Jyrki! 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 Ei oo, laita sen aikas. Se oli mun räppi Jyrki Kataisesta, käy vielä Uppo kellumassa. Ekstaseissa.